Kiitos. Joo. Mä tosiaan olen Mari Suhonen, Sanastokeskus TSK:sta terminologi, ja mä kerron teille tänään käsiteanalyysistä ja erityisesti siitä käsiteanalyysistä, mitä ollaan tehty tuohon sosiaalialan tiedonhallinnan sanastoon. Ja sosiaalialan tiedonhallinnan sanastosta on tällä hetkellä julkaistuna versio 3.0. Siinä on 670 käsitettä, suomenkielisiä termejä, määritelmiä ja huomautuksia ja sitten myös käsitejärjestelmäkaavioita. Ja niin kuin tässä tosiaan Katri jo aiemmin mainitsi, niin nyt ollaan parhaillaan päivittämässä sitä. Ja ihan tässä ennen joulua jo pitäisi valmistua toi seuraava versio 4.0. Ja tämän sosiaalialan tiedonhallinnan sanasto koostuu suurelta osin sosiaalihuollon palvelutehtävien, sosiaalipalvelujen, sosiaalihuollon palveluprosessien ja sosiaalihuollon asiakasasiakirjojen luokitusten sekä sosiaalihuollon taloudellisten luokitusten käsitteistä. Ja sen lisäksi siinä on joitakin sosiaalialan ihan yleisiäkin käsitteitä. Eli nyt tuli jo mainittua se vammainen henkilö ja toimintarajoitteinen henkilö. Ja siellä on muitakin erilaisia henkilöitä. Siellä on viranomaisia, sitten on ammattihenkilöitä, läheisiä ja näitä erilaisia asiakkaita. Sosiaalialan tiedonhallinnan sanaston tavoitteena on kehittää tai tukea sitä tiedonhallinnan valtakunnallista kehittämistä. Ja erityisesti sosiaalihuollon asiakasasiakirjoja ja tietojärjestelmäpalveluja. Se myös tukee sosiaalihuollon valtakunnallista kokonaisarkkitehtuuria ja tavoitteena on yhtenäistää sosiaalialan termejä valtakunnallisesti. Ja tämän sanaston kohderyhmiä on ensisijaisesti tietojärjestelmien kehittäjät ja muut henkilöt, jotka tarvitsevat sosiaalialan asiakastietoja ja erilaiset toiminnan kehittäjät ja sitten ihan kaikki sosiaalialan asiantuntijat. Mutta näiden asiantuntijoiden lisäksi tämä sanasto voi olla hyödyllinen myös ihan sosiaalipalveluja hakeville henkilöille ja kaikille kansalaisille sekä eri sosiaalihuollon yhteistyötahoille. Eli tässähän ei ole tosiaan rajoitettu näitä määritelmiä. Jos ei ollut tarvetta rajoittaa erityisesti siihen tiedonhallinnan näkökulmaan, niin sitä ei ole myöskään tehty. Vaan siellä on esimerkiksi läheinen määritelty niin, että hän on henkilö, joka on tärkeä toiselle henkilölle sukulaisuuden, tuttavuuden tai muun yhteenkuuluvuuden perusteella. Eli se on ihan yleisemminkin hyödynnettävissä oleva määritelmä. Ja samoin sosiaalihuollon ammattihenkilö on määritelty, kuten se on määritelty laissa, eli sosiaalihuollon laillistettu tai nimikesuojattu ammattihenkilö tai ammattihenkilö, joka muuten täyttää sosiaalihuollon kelpoisuusvaatimukset. No, tämä sanastohan tosiaan pohjautuu todella pitkäjänteiseen sanastotyöhön, mitä sosiaalihuollossa sosiaalialalla on tehty. Ja tässä on nyt listattu niitä sanastoja, mistä tämä sosiaalialan tiedonhallinnan sanasto varsinaisesti koottiin. Eli sinne poimittiin semmoisia keskeisenä pidettyjä käsitteitä näistä jo aiemmin laadituista sanastoista. Ja sen lisäksi sitten päivitettiin niitä tietoja ja sitten tuotiin ihan uusia käsitteitä, jotka koettiin tarpeellisiksi. Ja näiden lisäksi tosiaan on jo aiemmin tehty paljon sanastotyötä, että ei todellakaan ole niin kuin se, mistä tämä sosiaalialan sanastotyö on lähtenyt liikkeelle, nämä tässä mainitut sanastot. Ja se, missä minä itse ja kollegani Sirpa Suhonen sanastokeskuksesta ollaan tultu tähän työhön mukaan, niin alkoi tuossa Tikesos-hankkeessa. Eli siinä alettiin tehdä tuo sosiaalipalvelujen luokituksen sanastoa. Ja samaan aikaan tehtiin sitä luokitusta, eli tavallaan se luokitustyö ja sanastotyö sitten tuki toisiaan siinä tekemisessä. Ja sen jälkeen ollaan sitten tehty muidenkin luokitusten parissa yhteistyötä. Ja voisin mainita täältä THL:stä sellaisia henkilöitä, jotka on osallistuneet tähän työhön. Eli Maarit Rötsä, Erja Ailio, Jarmo Kärki, Antero Lehmuskoski ja Niina Häkälä on esimerkiksi tämmöisiä tosi aktiivisia ja pitkään mukana olleita henkilöitä. Että jos haluatte verkostoitua tällä sanastotyöntekijöihin, niin siinä on hyviä henkilöitä siihen tehtävään. Ja meiltä tosiaan Sirpa Suhonen on sitten ollut toisena terminologina minun lisäkseni. Ja tosiaan tässä mun esityksessä tulen kertomaan vähän silleen yleisemmin käsiteanalyysistä ja sanastotyöstä prosessina ja sitten tarkennan näiden sosiaalialan sanaston esimerkkien avulla sitä, että miten sitä ollaan toteutettu tässä työssä.
Sanastotyöhön osallistuu tietysti mielellään terminologi, tämmöiseen terminologiseen sanastotyöhön, jolla on sitten sen sanastotyön asiantuntemusta. Eli hän osaa soveltaa sitä käsiteanalyysiä käytännössä, ja hän pystyy laatimaan määritelmiä ja termisuosituksia, tai ainakin luonnoksia sellaisiksi, ja niistä sitten neuvotellaan yhdessä asiantuntijoiden kanssa. Ja terminologi osaa myös sitten hyödyntää sanaston tallennusmenetelmiä, eli tallentaa sitä sanastoa sellaiseen rakenteiseen muotoon, jossa ne tiedot tulee sitten systemaattisesti käsiteltyä ja esitettyä, ja niitä voidaan hyödyntää sitten eri tavoilla. Ja kuten Katri tuossa mainitsikin, niin sanastokeskus on perinteisesti tehnyt sanastotyötä aina yhteistyönä asiantuntijoiden kanssa, eli me ei itse ruveta määrittelemään käsitteitä pelkkien lähdeaineistojen perusteella, vaan me tehdään luonnoksia ja sitten käsitellään niitä näiden sisältöasiantuntijoiden kanssa. Ja sisältöasiantuntijat tietenkin sitten osaa sen oman aihealansa sisällön, ja he ottaa sen aihepiirin rajauksessa, että otetaan ne olennaiset käsitteet ja asiat mukaan. Ja he myös tarkistaa sen, että määritelmät ja termisuositukset on sellaisia, miten asiantuntijat ne ymmärtää, että sinne ei jää sellaisia turhia virheitä. Tai että ne määritelmien sisällöt tulee rajattua oikealla tavalla. Ja sitten myös termisuosituksista päättäminen yhdessä on tosi tärkeää, että terminologi ei todellakaan sitten sanele niitä termisuosituksia, vaan niistä sovitaan asiantuntijoiden kanssa ja mietitään sitä, että löytyykö niistä olemassa olevista terveistä ne parhaat suositukset vai tarvitaanko jotain uusia suosituksia. Ja yleensä tämmöinen yhteistyö on tosiaan hyödyllistä toteuttaa ihan semmoisena kokousyhteistyönä tai tämmöisenä, että niin kuin tavataan, ollaan siinä samassa tilassa, että ei pelkästään sähköpostilla kommentoida ja lähetellä luonnoksia ja kysymyksiä edestakaisin, koska se niin kuin johtaa siihen, että sitten tulee lisäkysymyksiä, tulee aika paljon väärinymmärryksiä, ja sitten terminologilla on tosi vaikea työ niin kuin tulkita sellaisia kommentteja, jotka ei ole niin kuin, välttämättä sitten se asiantuntija ei ole niin kuin osannut ottaa huomioon sitä, että miten terminologi taas sitä asiaa hahmottaa. Ja sen takia ainakin tämmöisessä sanastotyön alkuvaiheessa päästään, niin kuin tutustutaan toisiimme ja sitten aletaan niin kuin saada sitä sanaston rakennetta hahmottumaan, niin siinä vaiheessa on tosi tärkeää, että ihan fyysisesti, tai sitten tietysti voi olla Skypeä tai tämmöisiä sähköisiä apuvälineitä, mutta että ollaan siinä samassa tilassa ja keskustellaan, niin silloin se on tosi tärkeää. Et sitten myöhemmässä vaiheessa, kun ollaan jo tuttuja näiden menetelmien ja sisällön kanssa, niin sitten voidaan kyllä myös sähköpostilla kysellä lyhyitä kysymyksiä, niin kuin näiden THL:n asiantuntijoiden kanssa pystytään nykyisin kyllä toimimaan silleenkin, kun tunnetaan jo toisemme. No nyt sitten viime aikoina on tullut näiden sisältöasiantuntijoiden kanssa terminologin yhteistyökumppaniksi tietomallinnuksen asiantuntijat, koska näitä sanastoja tosiaan tehdään niiden tietojärjestelmien tueksi, niin silloin tarvitaan tähän työhön mielellään myös tietomallinnuksen asiantuntija mukaan jo ihan sanastotyöhönkin, koska he pystyvät sitten kertomaan sitä, että mitä tietoja siihen tietomallinnukseen tarvitaan ja miten ne tiedot liittyy yhteen. Ja pystytään miettimään sitä sanastojen ja tietomallien yhteensovittamista yhdessä, koska yleensä sitten tietomallintajalla ja sanastotyöntekijällä saattaa olla vähän eriäviä näkemyksiä, ja näin pystytään sitten varmistamaan se, että se sanasto ja tietomalli ei elä ihan omaa elämäänsä, vaan siinä on riittävän sama käsitys asioista. Ja tämän lisäksi, jos tehdään monikielistä sanastotyötä, niin sitten tarvitaan myös tietenkin eri kielten asiantuntijoita varmistamaan sen, että vastineet ja mahdollisesti määritelmät tulee oikein laadittua kaikilla kielillä. Sanastoprojektissa on sellaisia tiettyjä vaiheita, jotka yleensä toteutuu kaikissa projekteissa. Me yleensä aloitetaan sanastokeskuksessa se työ sillä, että perehdytetään osallistujat siihen sanastotyön menetelmiin, koska sitten on helpompi jatkossa niin kuin ymmärtää sitä, että mikä tämän sanastotyön tarkoitus on, koska se saattaa tietysti olla vähän niin kuin epäselvä asiantuntijoille, että tehdään todella näin systemaattista työtä ja käsiteanalyysiä. Ja
sanaston alkuvaiheeseen kuuluu se, että aletaan kerätä sitä aineistoa. Että voi olla, että sanastoprojektia aloitettaessa on jo niin kuin pitkään koottu sitä, että meillä on tällaisia termejä ja käsitteitä, jotka pitäisi selvittää ja lähdetään näistä liikkeelle. Tai sitten voidaan tehdä semmoinen isompi, valitaan jotain aineistoja ja sitten kootaan sieltä kiinnostavia termejä ja sitten valitaan niistä ne tässä sanastossa käsiteltävät. Ja sitten siitä isommasta joukosta saatetaan vielä tehdä semmoinen rajaus, että vaikka tehdään vuoden mittainen sanasto, jossa on tarkoitus käsitellä 100 sanaa tai 100 käsitettä, niin sitten valitaan se suunnilleen 100 käsitettä ja lähdetään niistä tekemään käsiteanalyysiä. Et se käsiteanalyysi on sitten tosiaan tämän koko projektin mittainen työ. Ja siinä käsiteanalyysivaiheessa yleensä käy vielä niin, että sitten se käsiterajaus tarkentuu, että sieltä poistetaan, huomataan, että ei tämä käsite nyt ollutkaan kauhean hyödyllinen tai tarpeellinen, mutta sitten sen sijaan saattaa taas tulla sellaisia käsitteitä, mitkä huomataankin tarpeellisemmaksi. Käsitteiden määrittely, sitä tehdään samalla kuin sitä käsiteanalyysiä. Sekin yleensä kestää siinä suunnilleen koko projektin ajan. Ja projektin alkuvaiheessa voidaan jo aloittaa tuo vastineiden hakeminen, jos on kyse monikielistä sanastotyöstä, mutta se voidaan tehdä myös sitten siihen valmiiseen sanastoon, kun se on jo se pääkielen sisältö on valmistunut. Usein sanastotyössä kannattaa järjestää lausuntokierros. Ja se tarkoittaa sitä, että kun ollaan lähes valmiiksi saatu se aineisto, niin sitten lähetetään se asiantuntijoiden ja muiden tahojen kommentoitavaksi. Ja silloin yleensä saadaan tosi hyödyllisiä näkökulmia, mitä kannattaa vielä miettiä ennen kuin se sanasto viimeistellään julkaistavaksi. Ja sitten tosiaan aineisto viimeistellään ja julkaistaan lopuksi siinä muodossa, mistä yhdessä sovitaan. Se voi olla termipankissa ja PDF-tiedostona, mahdollisesti myös kirjajulkaisuna tai ihan mikä sitten koetaan tarpeelliseksi. Sanasto tosiaan on sellainen aikansa tuote, eli sitä pitäisi ylläpitää. Ja sen sisältö pitäisi pitää sillä tavalla ajantasaisena, että se oikeasti olisi luotettava tiedonlähde. Ja tässä on niin kuin huomattu, kun on ylläpidetty tätä sosiaalialan tiedonhallinnan sanastoa, että siinä tosiaan on nyt se versio 3.0 jo julkaistu, niin kyllä siinä tulee sellaisia tilanteita, että täytyy palata niihin olemassa oleviin käsitteisiin ja sitten muuttaa määritelmiä, termisuosituksia, huomautuksia. Ja tässä on huomattu se, että se sanasto on semmoisessa systemaattisessa käsiteanalyysiin perustuvassa rakenteessa, niin se kyllä tukee tosi paljon sitä uusien käsitteiden lisäämistä, koska silloin meillä on jo sellainen hierarkia ja käsitesuhteet siellä mietitty, mihinkä sitten voidaan tuoda niitä uusia käsitteitä ja vertailla sitä siihen olemassa olevaan käsitejärjestelmään. Tässä sosiaalialan tiedonhallinnassa esimerkiksi päivityksen tarve on tullut siitä, että on tullut uusia säädöksiä tai säädöksiä on muutettu. Esimerkiksi se, kun sosiaalihuoltolaki uudistettiin, niin siitä tuli tosi paljon muutoksia. Samoin isyyslain uudistaminen tai uusi isyyslaki aiheutti sen, että todella monet asiakirjat meni uusiksi. Ja sen lisäksi THL:ssä on kehitetty näitä asiakasasiakirjarakenteita. Sieltä on poistettu ja sinne on tuotu uusia asiakirjoja. Ja se on tarkoittanut sitä, että sanastoa on myös sitten haluttu ylläpitää niin, että se vastaa sitä asiakirjaluokitusta. Ja tosiaan myös on saatu palautetta sitten siltä sanaston ja niiden luokitusten kohderyhmiltä, ja niitä on myös otettu sitten tuossa päivitystyössä huomioon. No, tässä on sitten käytännön esimerkki sellaisesta tilanteesta, jossa toimeentulotukiasiat siirtyi tuonne Kelaan kunnilta, ja se tarkoitti sitä, että tässä sanastossa oli aikaisemmin käsite toimeentulotukipäätös, ja koska se on nyt sitten Kelan käsite, niin sitä ei tässä sosiaalialan tiedonhallinnan sanastossa enää tarvita, joten se poistettiin siitä, mutta sen sijaan sitten taas selvisi, että tarvitaan tämmöinen uusi päätöskäsite, päätös täydentävästä tai ehkäisevästä toimeentulotuesta, jolloin se sitten lisättiin tähän sanastoon.
No sitten vähän näistä käsiteanalyysin peruskäsitteistä. Eli mä tosiaan kerron ihan tämmöistä teoriatietoa, mikä sitten havainnollistuu tässä mun esityksessä ja myöhemmin myös sitten Virpin ja Johannan esityksissä. Viitataan näihin käsiteanalyysin peruskäsitteisiin. Eli tässä on tämmöinen kolmiomalli, joka kuvaa tarkoitteen, termin, käsitteen ja määritelmän suhdetta. Ja tässä tuolla ylhäällä näkyy meidän keskeisin käsite, eli käsite. Siellä ajatuskuplassa näkyy käsitepiirteitä. Eli siinä on käsite, joka on henkilö. Hän on terveysongelmainen ja saa terveydenhuollon palveluja. Ja tätä käsitettä voitaisiin nimittää potilaaksi suomeksi, ja se voitaisiin määritellä niin, että se on henkilö, jolla on terveydentilaa koskeva ongelma tai joka vastaanottaa terveydenhuollon palveluita. Ja nuo tarkoitteet tarkoittaa sellaisia ihan tosi maailman ilmiöitä tai olioita, joista noita käsitteitä sitten muodostetaan. Ja tämä potilaan määritelmä tässä nyt on vähän huono, että se ei esimerkiksi tuolla asiakirjamaailmassa nyt ainakaan ihan näin sitä ei määritellä, mutta ajatellaan tätä vähän tämmöisenä yleiskielisenä potilaskäsitteenä nyt tässä esimerkissä. Ja käsitteitä tosiaan käytetään tiedon jäsentämiseen. Käsite muodostuu käsitepiirteiden ainutkertaisesta yhdistelmästä, joten käsitepiirteiden tunnistaminen on tosi tärkeää käsiteanalyysissä ja käsitteiden kuvaamisessa. Käsitteet voi olla joko monille kielille yhteisiä, esimerkiksi auto on sellainen käsite, joka toimii monissa kielissä ja kulttuureissa, siis tietenkin termi vaihtuu, mutta käsite on sama. Mutta sitten voi olla myös semmoisia ihan kulttuurisidonnaisia käsitteitä, joita ei ole niin helppo muilla kielillä ymmärtää. Esimerkiksi Suomessa on kalakukko ja isyysraha, tämmöisiä meille tyypillisiä käsitteitä. Ja näissä terminologisissa sanastoissa tiedot esitetään käsitekohtaisesti. Ja se tarkoittaa esimerkiksi sosiaalialan tiedonhallinnan sanastossa sitä, että kun siellä on termi hoitopalkkio, niin koska sillä viitataan kahteen eri käsitteeseen, niin siellä on myös nämä kaksi eri käsitettä esitettynä, joihin se hoitopalkkio viittaa. Se tarkoittaa toisaalta omaishoitajan saamaa palkkiota ja toisaalta perhehoitajan saamaa palkkiota. Ja silloin siellä on eroteltu se omaishoitaja kahdessa eri hoitopalkkio kahdessa eri merkityksessä. Käsiteanalyysi on, niin kuin tässä on nyt jo monta kertaa todettukin, niin sanastotyön erittäin tärkeä työkalu. Ja se perustuu toisaalta käsitepiirteiden tarkasteluun ja toisaalta käsitteiden välisten suhteiden tarkasteluun. Käsiteanalyysin perusteella sitten laaditaan niitä määritelmiä, pystytään ottamaan niitä olennaisia käsitepiirteitä ja käsitesuhteita mukaan käsitteen määritelmään. Ja sen avulla myös mallitaan sitten termejä, tai tarvittaessa luodaan ihan uusia termejä käsitesuhteiden ja käsitepiirteiden avulla. Se käsitepiirre tarkoittaa tarkoitteen tai tarkoitejoukon ominaisuuden abstraktiota. Käytännössä, jos mietitään sitä käsitettä päätös täydentävästä tai ehkäisevästä toimeentulotuesta, niin sen käsitepiirteitä olisi se, että se on eräänlainen päätösasiakirja. Ja, se on palvelunjärjestäjän tekemä. Siinä kerrotaan, myönnetäänkö toimeentulotukipalvelun asiakkaalle täydentävää tai ehkäisevää toimeentulotukea ja minkä suuruisena tämä kyseinen tuki myönnetään. Eli nämä on kaikki käsitepiirteitä. Ja se, mihin käsitepiirteitä hyödynnetään, niin niiden avulla selvitetään käsitteen sisältöä ja luonnehditaan sitä käsitettä. Niiden avulla voidaan luonnehtia tämä päätös täydentävästä tai ehkäisevästä toimeentulotuesta eräänlaiseksi päätökseksi. Ja voidaan selvittää, että miten se käsite eroaa toisista lähellä olevista käsitteistä. Esimerkiksi sosiaalihuollossa annetaan tosi monenlaisia päätöksiä, ja käsitepiirteiden avulla voidaan rajata ne kukin päätösasiakirja siihen käyttötarkoitukseen, mihin se on tarkoitettu.
Käsitepiirteitä hyödynnetään käsitejärjestelmien rakentamisessa, eli selvitetään niitä käsitesuhteita eri käsitteiden välillä. Eli esimerkiksi tällä päätösasiakirjalla on suhde hallintoasiaan, koska hallintoasiasta on tehtävä päätös ja se on annettava kirjallisesti tämmöisellä päätösasiakirjalla. Sen lisäksi käsitepiirteillä voidaan selvittää erikielisten käsitteiden vastaavuuksia, eli onko niillä erikielisillä käsitteillä samoja käsitepiirteitä tai ainakin riittävästi samoja käsitepiirteitä, että voidaan ajatella, että ne vastaa toisiaan erikieliset termit. Ja tässä terminologisessa sanastotyössä on tärkeää huomata se, että kaikki käsitepiirteet ei ole yhtä tärkeitä sen käsitteen määrittelemiseksi tai sen ymmärtämiseksi. Ja sanastossa ne olennaiset käsitepiirteet sisällytetään määritelmä ja muut tärkeät käsitepiirteet puolestaan huomautukseen. No, termien valinnassa taas käsitepiirteitä voidaan hyödyntää sillä tavalla, että jos käytössä on useita synonyymisiä termejä, niin voidaan valita se kaikkein kuvaavin termi, kun tiedetään käsiteanalyysin perusteella ne olennaiset käsitepiirteet. Ja toisaalta, jos ei ole sitä termiä olemassa, niin voidaan muodostaa sellainen käsitepiirteiden pohjalta. Mä näytän niistä nyt konkreettisempia esimerkkejä. Tässä on pari tämmöistä ihan yleiskielistä tai yleisempää käsitettä siitä, mitä on olennaiset ja epäolennaiset käsitepiirteet. Eli jos mietitään vaikka tuota pyyhekumia, niin sen ymmärtämisen kannaltahan on tosi olennaista miettiä, että mihin sitä pyyhekumia käytetään. Se poistaa kirjoitus- ja painojälkeä. Mutta sen sijaan on epäolennaista, että se on yleensä pienikokoinen tai että se mahdollisesti sijaitsee kynän päässä. Nämä ei ole mitenkään sen käsitteen ymmärtämisen kannalta tärkeitä asioita. No sitten toinen tärkeä asia on erottavat ja yleiset käsitepiirteet. Jos mietitään tuota A4-arkkia suhteessa kaikkiin muihin paperiarkkeihin, niin sehän erottuu niistä muista paperiarkeista sen koon perusteella. Eli se on 21 senttiä kertaa 29,7 senttiä sen korkeus ja leveys. Mutta sen sijaan kaikille paperiarkeille yhteinen piirre on se, että ne on ohuita suhteessa pinta-alaansa. Se ei kerro mitään erityistä tästä A4-arkista tuo piirre. Sitten sanastotyössä on tärkeää tunnistaa yläkäsitteitä ja alakäsitteitä. Ja tässä on esimerkkinä hierarkkisesta käsitesuhteesta sosiaalipalvelu yläkäsitteenä ja sitten sen alakäsitteenä työllistymistä tukeva toiminta. Se on eräänlaista sosiaalipalvelua, sillä on kaikki samat käsitepiirteet kuin sosiaalipalvelulla ja lisäksi se eroaa siitä sosiaalipalvelusta vähintään yhden lisäpiirteen avulla. Se on eräänlaista sosiaalipalvelua, joka voidaan kuvailla täsmällisemmin. Sitten jos puhutaan tämmöisestä koostumussuhteesta, niin siinä yläkäsite on tietty kokonaisuus, tässä esimerkkinä lastensuojelu, ja sitten alakäsitteet on sen kokonaisuuden osia. Esimerkiksi lastensuojelun osia tai osa-alueita on lastensuojelun avohuolto, sijaishuolto ja jälkihuolto. Sitten yksi käsiteanalyysissä tärkeä käsite on vieruskäsite. Se on sellainen käsite, jonka lähin hierarkkinen yläkäsite on sama kuin toisella siihen verrattavalla käsitteellä. Ja silloin puhutaan siitä, että nämä käsitteet sijoittuu samaan ulottuvuuteen. Mä näytän siitä myöhemmin vähän paremman esimerkin siitä ulottuvuusasiasta. Mutta tässä esimerkissä on käsitteet julkinen sosiaalipalvelu ja yksityinen sosiaalipalvelu. Niiden molempien lähin yläkäsite on sosiaalipalvelu, ja ne eroaa sen perusteella, että kuka sitä sosiaalipalvelua tuottaa. Julkista sosiaalipalvelua tuottaa julkisen hallinnon organisaatio, yksityistä sosiaalipalvelua tuottaa yksityinen henkilö, yritys tai yhteisö. Sitten käsitesuhteista ja kaavioista. Ja kuten Katri tuossa mainitsi, niin ollaan sanastokeskuksessa siirtymässä tähän UML-muotoiseen käsitesuhteiden esittämistapaan. Ja tässä on ne käsitesuhdetyypit, mitä me
me ollaan perinteisesti noissa terminologisissa sanastoissa kuvattu. Eli hierarkkinen suhde kuvataan tuommoisella nuolella, joka suuntautuu alakäsitteestä yläkäsitteeseen päin. Koostumussuhde kuvataan tuommoisella vinoneliöllä, joka suuntautuu niistä osista siihen kokonaisuuteen päin. Ja sitten on tämmöisiä assosiatiivisia suhteita, jotka tarkoittaa kaikkia muita kuin koostumus- tai hierarkkisia suhteita. Ja niitä voi olla esimerkiksi aikaan, syyhyn, tapahtumaan tai tuotantoon liittyvät suhteet. Ja näitä suhteita kuvataan tuommoisella ihan suoralla viivalla, tai viivalla, jonka päässä ei ole mitään päätesymbolia. No sitten minulla on muutama esimerkki näistä käsitejärjestelmistä, joita on tehty tuohon sosiaalialan tiedonhallinnan sanastoon. Tämä on nyt vähän pientä tekstiä, mutta mä toivon, että te saatte riittävästi selvää. Mulla tulee tähän muutama animaatio päälle. Eli ensinnäkin tuossa asiakasasiakirjan määritelmässä, siinä kerrotaan sen lähin yläkäsite, joka on asiakirja. Ja se asiakirja näkyy tuossa kaaviossa tuolla ylhäällä, käsite 180. Ja tuo asiakasasiakirja siis sisältää kaikki asiakirjan määritelmässä mainitut käsitepiirteet, ja sitten se sisältää lisäpiirteen, että tämä asiakirja sisältää henkilöasiakasta koskevaa tietoa. Sitten kun siirrytään hierarkiassa alaspäin, niin tulee sosiaalihuollon asiakasasiakirja, ja sen yläkäsite on tuo asiakasasiakirja, ja lisäksi se sisältää lisäpiirteet, että se on laadittu sosiaalihuollon tuon tarpeen tai sosiaalihuollon asiakkuuden perusteella tai liittyy muuten asiakkuuteen. Ja tuo hierarkkinen suhde näkyy tosiaan tuollaisella yläkäsitteeseen suuntautuvalla nuolella. No sitten vieruskäsitteitä. Tässä kaaviossa on esimerkiksi tuo sosiaalihuollon asiakasasiakirja ja terveydenhuollon asiakasasiakirja. Molempien lähin yläkäsite on asiakasasiakirja ja niillä on sitten lisäksi omanlaisensa käsitepiirteet, jotka erottaa ne toisistaan. No tässä sitten näkyy se moniulotteisuus tai ulottuvuus, mihin äsken viittasinkin. Eli tuo jaotteluperuste itsenäisyyden mukaan ja sisällön mukaan. Tämmöisessä hierarkkisessa käsitejärjestelmässä voidaan alakäsitteet jaotella ulottuvuuksiin eri jaotteluperusteita käyttäen. Ja tässä asiakirjojen olennaiset käsitepiirteet liittyy tuossa vasemmalla asiakirjan sisältöön ja oikealla puolestaan sen asiakirjan itsenäisyyteen. Ja sen saman jaotteluperusteen mukaisten alakäsitteiden käsitepiirteet ei voi toteutua yhdessä käsitteessä, eli liite ei voi olla itsenäinen asiakirja, kun taas eri jaotteluperusteiden mukaisten alakäsitteiden käsitepiirteet voi mahdollisesti toteutua samassa käsitteessä. Eli asiakasasiakirja voisi olla liite, tai sitten se voisi olla itsenäinen asiakirja. Sitten toinen esimerkki, jossa on vielä pienempää tekstiä valitettavasti, mutta yritän selittää tämän mahdollisimman selkeästi. Eli tämä on tämmöinen sekakoosteinen käsitejärjestelmä, kun tuossa edellisessä oli ainoastaan niitä hierarkkisia suhteita, niin tässä huomaatte, että on myös noita assosiatiivisia suhteita tosi paljon, eli tuommoisia viivoja, missä ei ole symbolia päässä. Ja otetaan tuosta tarkastelun lähtökohdaksi tuo sosiaalihuollon palveluprosessi, jonka määritelmässä on sitten näkyvillä suhteet kahteen lähikäsitteeseen, sosiaalipalveluun ja sosiaalihuoltoon. Ja tuossa näkyy ne assosiatiiviset suhteet. Ja sitten puolestaan palvelutarpeen arviointi on eräänlainen sosiaalihuollon palveluprosessi. Siitä näkyy hierarkkinen suhde yläkäsitteeseensä. Palvelutarpeen arvioinnilla puolestaan assosiatiivinen suhde sosiaalipalveluun, tuen tarpeeseen ja sosiaalihuollon ammattihenkilöön. Ja täällä näkyy sitten tämmöinen katkoviivasuhde, ja se tarkoittaa sitä, että palvelutarpeen arvion ja palvelutarpeen arvion välinen suhde on myös tässä esitettynä, mutta se ei näy noissa määritelmissä.
Ja se tarkoittaa sitä, että sitä ei ole määrittelyn kannalta ajateltu niin kuin olennaiseksi käsitepiirteeksi, mutta että se on muuten hyödyllinen tieto. On hyödyllistä tiedostaa, että palvelutarpeen arvio ja palvelutarpeen arviointi liittyy toisiinsa. Ja tämä suhde on kuvattu siinä sanastossa noiden molempien käsitteiden huomautuksissa, vaikka se ei nyt olisi määritelmissä näy. Terminologinen määritelmä tosiaan perustuu tähän käsiteanalyysiin, ja sen tarkoituksena on antaa se vähimmäismäärä tietoa, mikä tarvitaan käsitteen erottamiseksi muista käsitteistä. Se kertoo käsitteen paikan käsitejärjestelmässä ja suhteet lähikäsitteisiin, mitkä on tosiaan se lähin ylän käsite, ja sitten siinä on olennaiset ja erottavat käsitepiirteet. Määritelmässä suositellaan käytettäväksi yleiskieltä tai sitten kohderyhmälle, sen sanaston kohderyhmälle tuttuja termejä ja siinä samassa sanastossa määriteltyjä käsitteitä, niihin viittaavia termejä. Ja sitten standardeissa sovittu muotoa koskeva rakenne on se, että määritelmät on yksi virke, niiden alussa ei ole, ne alkaa pienellä alkukirjaimella eikä niiden lopussa ole pistettä. Eikä niissä viitata itse siihen määriteltävän käsitteen termiin. Eli ei kirjoita, että sosiaalipalvelu on sitä ja tätä, vaan se sosiaalipalvelutermi jätetään pois siitä määritelmästä. Ja määritelmissä käytetään yksikkömuoto, että määritellään sosiaalipalvelu eikä sosiaalipalvelut. Tässä on esimerkki vammaispalvelujen palvelutarpeen arviokäsitteestä. Ja siinä tosiaan näkyy se määritelmän muoto, että se alkaa pienellä alkukirjaimella, ei pääty pisteeseen. Ja tässä määritelmässä näkyy noita kursivoituja tekstejä. Se tarkoittaa sitä, että ne viittaa siinä sanastossa määriteltyihin toisiin käsitteisiin. Siellä on määritelty sosiaalihuollon asiakas ja vammaispalvelut muun muassa. Ja tässä sosiaalialan tiedonhallinnan sanastossa on paitsi tämän sanaston sisäisiä käsitesuhteita mietitty, niin siinä on myös haluttu esittää niitä suhteita näihin eri luokituksiin. Eli kun mä sanoin, että tämä sanasto liittyy läheisesti sosiaalihuollon palvelutehtävien ja asiakasasiakirjojen luokituksiin, niin niihin on viitattu myös näissä asiakasasiakirjojen huomautuksissa. Eli on kerrottu, että tämä kyseinen asiakirja liittyy palvelutehtävän nimeltä vammaispalvelut ja sitten tämä asiakirja on tyyppinä puolestaan semmoisen arvioasiakirjan tarkennettu asiakirjatyyppi. Sitten vielä ihan muutama sana termeistä. Mulla alkaa aika käydä vähin, niin mä sitten käyn tämän tosi pikaisesti vaan. Eli on joitakin hyvän termin piirteitä, joita kannattaa pyrkiä noudattamaan. Kaikki ei missään nimessä onnistu aina samassa termissä nämä piirteet, mutta ne on hyvä kuitenkin tiedostaa. Esimerkiksi termin läpikuultavuus on hyvä asia. Siitä esimerkkinä vanhuuseläke. Se on eläke, jota voi saada tietyn iän saavuttanut henkilö. Ja se termihän kuvaa hyvin sitä käsitettä. Ja sen vastakohtana sellainen termi, joka ei olisi niin läpikuultava, on esimerkiksi kuntoutustuki, joka on eräänlainen työkyvyttömyyseläke. Ja tämä termi on kuulemma aiheuttanut sitten vähän hankaluuksia tuolla Kelan kontekstissa, että ihmiset ajattelee saavansa kuntoutusta eikä eläkettä, kun he saa kuntoutustukea. Termin kannattaa olla johdonmukainen käsitejärjestelmään suhteessa. Esimerkiksi tuolla kokonaisturvallisuuden alalla johdonmukaisia termejä on varmuusvarastointi, joka on eräänlaista varastointia, ja valtion varmuusvarastointi, joka on eräänlaista varmuusvarastointia. Eli nämä tosi hyvin kuvaa sitä käsitejärjestelmää nämä esimerkit. Tarkoituksenmukainen termi on sellainen, että se ei aiheuta haitallisia tai jotenkin negatiivisia mielikuvia. Esimerkiksi ympäristövero-termi on paljon neutraalimpi kuin haittavero, jota on aikaisemmin käytetty. Termien valinnassa kannattaa myös miettiä sitä, että niiden pitäisi erottua muista läheisistä termeistä. Eli jos niitä
ajatellaan, että käytetään samassa kontekstissa niitä termejä, niin silloin niiden pitäisi olla sellaisia, että ne ei mene sekaisin. Eli esimerkiksi vanhempainpäiväraha ja vanhempainraha on sellaisia termejä, jotka helposti sitten niiden merkitykset menee sekaisin. Yleensä lyhyin termi vakiintuu, että niin kuin lähdetään siitä, että kehitetään joku pitkä ja kuvaava termi, mutta sitten käytännön kielen käytössä se lyhyt termi kuitenkin on se, jota käytetään. Kuten tuossa digitaalinen televisio, niin siitä puhutaan harvoin, mutta digiteevestä sitäkin enemmän. Ja omakieliset termit tietysti on hyviä siinä mielessä, että niitä pystytään käyttämään sujuvasti suomenkielisissä teksteissä, niitä pystytään ääntämään, kirjoittamaan ja taivuttamaan. Ja ne myös ymmärretään paremmin, josta esimerkkinä tuo geneerinen substituutio, jonka suomenkielinen omakielisempi vaihtoehto on lääkevaihto. Sitten vielä esimerkki siitä, miten tuossa sosiaalialan tiedonhallinnan sanastossa on tehty termisuosituksia. Tässä on esimerkki laitoshoidosta. Eli me vielä siinä sanaston ensimmäisessä versiossa meillä oli tämmöinen käsite, jonka termisuosituksena ensisijainen termisuositus oli laitoshoito, ja sen synonyymiksi mainittiin laitoshuolto. Ja siinä sanaston tekemisen vaiheessa on keskusteltu siitä, että laitoshoito ja laitoshuolto ei oikeastaan ole eri käsitteitä, niin kuin oli jossain vaiheessa ajateltu, että ne on vielä tätä aikaisemmassa sanastossa ne on ollut ihan eri käsitteitä. Mutta sitten kun niitä tutkittiin lisää, niin todettiin, että ne oikeasti viittaa ihan samaan käsitteeseen, samanlaiseen sosiaalipalveluun. Ja termisuositukseksi valittiin silloin nimenomaan laitoshuolto, koska laitoshoitotermiä pidettiin myös aikuisten palvelulle sopivana terminä, kun ajatellaan, että laitoshuolto on enemmän niin kuin lapsille annettavan palvelun nimitys. Ja näillä perusteella tuohon sanastoon versioon 1.0 valittiin termiksi laitoshoito, ja sitten kerrotaan, että lastensuojelussa puhutaan laitoshuollosta tässä ihan samassa merkityksessä. No sitten kun tuli se uusi sosiaalihuoltolaki, niin sen jälkeen tähän sanaston versioon 3.0 tarkasteltiin tätä termisuositusta uudelleen. Vähän muokattiin tuota määritelmääkin, mutta periaatteessa se on ihan sama käsite kuitenkin kuin aikaisemminkin, se on eräänlainen sosiaalipalvelu. Ja koska siinä sosiaalihuoltolaissa oli siirrytty käyttämään tuota laitospalvelutermiä, niin sitten ajateltiin, että se on nyt se, mitä halutaan myös tässä sanastossa suosittaa. Ja tässä kun mietittiin sitten, että millä kaikilla termeillä tämän tyyppisen sosiaalipalveluun on viitattu, niin sitten tuohon huomautukseen kirjoitettiin tiedoksi, että päihdehuollossa saatetaan käyttää tästä samasta palvelusta termiä päihdehuollon laitoskuntoutus, ja lastensuojelussa puolestaan käytetään termiä laitoshuolto ja laitoshoito, jotta sitten ihmiset tunnistaa tämän käsitteen myös niiden muiden termien avulla. Ja sitten vielä ihan tämmöinen esimerkki siitä, että miten ollaan hyödynnetty nyt tätä sanaston systemaattista rakennetta. Eli kun meillä on niitä arvioasiakirjoja, niin sitten kun tuli se uusi sosiaalihuoltolaki ja siellä oli korostettu tätä palvelutarpeen arviointia prosessina, niin silloin havaittiin, että siinä asiakirjaluokituksessa haluttiin myös sitten tehdä semmoisia palvelutarpeen arvioasiakirjoja tai selkeyttää niitä. Oli siellä aikaisemminkin jotain tyyppisiä asiakirjoja, mutta ne haluttiin selkeyttää ja myös nimetä sillä tavalla, että ne on yhtenäisesti nimetty. Ja tehtiin tämmöinen sanaston tämmöinen apukäsite, eli palvelutarpeen arvio. Se ei ole mikään erillinen asiakirjatyyppi, vaan se on eräänlainen noiden arviokäsitteen hierarkkinen alakäsite, ja sen nimeä on sitten hyödynnetty näiden eri palvelutarpeen arvioiden nimeämisessä. Eli ne on yleensä nimetty tuon sosiaalihuollon palvelutehtävän mukaan, jossa sitä arviota käytetään tai jossa se laaditaan, ja sitten se termin perusosa on tuon palvelutarpeen arvio. Mutta en tästä kerro sen enempää, niin Virpi pääsee jatkamaan sitten esimerkkeillä.
tiedonhallinnan sanastosta vielä se, että se versio tosiaan, versio 4.0 julkaistaan joulukuussa, ja siinä tulee semmoisia uusia käsitteitä kuin asiakertomusmerkintä, asia, palveluyksikön asiakkuus ja muita päivityksiä. Kiitos. Kiitos.